Aina. Kaikki on ready. Jumalauti. Mä luulin, että pitääkö oikein... Aika uraa. Vittu näin suuri ajaminen on kyllä pöllöä. Suoraan ränni. Tää siinä on semmonen... Ai se mitä ei ollu lapioista. Niin. Ready. Aina kuulostaa hyvä. Aha! Huisu! Kirsikantoa olisi melkein. Ready. On, on. Jo. Mennään sitten nousupolkuun, jotta ei ole ne haarat. Joo. No aurinko vaan sulattelee. Vähän on pehmeitä välillä. Se on paha, jos rupee noi kivet tulee esiin ja semmoset yhtäkkiä tulee. Oi satana, se eikö? Just. Se on niinku omasta tasapainosta kiinni toi. Meneekö tää yks?